believe that pastors Mä en voi käsittää sitä, että pastorit do not speak against Christians getting tattoos. eivät puhu sitä vastaan, että uskovaiset hankkii tatuointeja. If you got a tattoo, I feel sorry for you. Jos sulla on tatuointi, niin mä oon If you got pahoillani a sun tattoo as puolesta. a Christian, Jos sä oot kristitty ja sulla on you need to tatuointi, be disciplined. niin silloin sä tarvit kuritusta. Don't anybody who's here ever go out and get a tattoo if you are a believer. Älköön koskaan kukaan teistä menkö hankkimaan tatuointia, jos olette The uskovaisia. worst part of getting a tattoo is this. Pahin asia tatuoinnin hankkimisessa on tämä. You are making a blood covenant with the tattoo artist. Sä silloin suoritat tai teet veriliiton tämän tatuoivan henkilön kanssa. You are making a blood covenant Sinä teet silloin veriliiton with the tattoo artist, sen tatuoijan and kanssa. most of them are satanic. Ja useimmat heistä ovat saatanallisia. Most of them are into witchcraft. Monet heistä ovat noituudessa And the kiinni. worst, most sorted systems of Satan. Ja pahimmissa saatanan systeemeissä And kiinni. we enter into a blood covenant because they are spilling my blood when they tattoo me. Ja silloin me mennään veriliittoon mukaan heidän kanssaan, koska meidän veri vuotaa silloin, kun meitä tatuoidaan. And the word of God is absolutely clear Ja Jumalan sana on täysin selvä tässä kohtaa about those kind of things. tällaisista asioista. Amen. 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 So take it loud and clear. Joten ottakaa I tämä don't nyt care vastaan. what other people say. Mä en välitä siitä, mitä muut sanoo. Oh, brother, you're just being too tough. Veli, että sä oot nyt liian kova. No, I'm guarding your soul. Ei, vaan mä vartioin teidän Because if sielujanne. you enter into a blood covenant with a satanic tattoo artist, you need deliverance. Koska jos sinä menet veriliittoon saatanallisen tatuoijan kanssa, niin silloin sä tarvit vapautusta. Amen. And if you think it's cool to go and get a tattoo, well, then you're going to get possessed. No, jos sä nyt ajattelet, että on tosi siistiä mennä hankkiin tatuointi, niin silloin sä itse asiassa tuut niin kuin, vois sanoa riivatuksi. Amen. If you did it in the world, Jos sä teet sen maailmassa, jos sä teit sen maailmassa, all right, that's one thing. niin se on sitten eri God asia. forgives. Ja Jumala antaa anteeksi. But if you do it as a Christian, Mutta jos sä teet sen and kristittynä, I don't care about Todd Bentley and anybody else. enkä mä nyt välitä Todd Bentleystä tai kenestäkään muusta. If you do it as a Christian, Jos sä teet sen kristittynä, you are a rebel. niin silloin sä oot kapinallinen. You are in violation of God's word. Ja sä oot rikkomassa Jumalan sanaa vastaan. And worst of all, you have entered in Ja kaikkein pahinta, niin sä oot to that astunut, blood covenant sisään siihen with a veriliittoon. satanic tattoo artist. Tämän saatanallisen tatuojan kanssa. Because if he was any other person, he wouldn't be doing tattoos. Koska jos olisi joku muunlainen henkilö, niin eihän silloin tekisi tatuointeja. Uh-oh. Very quiet in here. No, aika hiljasta tuli tänne. I don't care whether your son, your daughter, or anybody else Mä en nyt välitä siitä, että on se sitten sun poika tai tytär tai kuka tahansa muu. has gone and got one. You should have disciplined them. On mennyt ja ottanut tatuoinnin. Sun olisi pitänyt kurittaa heitä. Amen. Any person with self-worth would never get it done. Jokainen, joka arvostaa itseään, niin semmoinen ihminen ei koskaan olisi mennyt hankkiin It's a tatuointia. sign of rebellion Siinä on kyse kapinoinnista towards God. Jumalaa vastaan. Uh-oh. Very quiet here. Tosi hiljasta edelleenkin. Very quiet. Todella hiljasta. Everybody's trying to cover up their tattoos now. Kaikki rupesi peittelemään tatuointeja. Pull your sleeves down quickly. Vetäkää nyt hihat Pull your alas trouser äkkiä leg down. ja housunlahkeet alas Wrap your jacket around you. ja takkia vähän kiinni. You cannot remove it. Et sä pysty poistamaan sitä. It's there for good. Se on siellä lopullisesti. Only God can take it away. Vain Jumala voi poistaa sen.